helposti kulmaukseen. Virkkunen on jälleen nurin tuolla kentällä, mutta ei rangaistuksia. Sailio hyvin kääntyy. Sailio vetää siinä maalin eteen ja näin syntyy tämän ottelun ensimmäinen maali. Ja se tulee vierasjoukkueen Bluesille. Ja aika nopeasti se avausmaali syntyy. Vajaa 2 minuuttia pelattu ja Miele Sallinen merkitään maalin tekijäksi. Ja se on Jere Sallisen tämän kauden ensimmäinen täysosuma. Syötty pisteitä miehelle on kertynyt 2 kappaletta, mutta nyt siis ensimmäinen maali. Oma jäljellä, Clark pitää kiekkoa, kiekko viivaan, varakas Anakasa purukkaan ja Toni Kähkönen tekee tämän ottelun toisen osuman. Jälleen se tulee vierasjoukkueelle ja nyt kyseessä siis ylivoima osuma. Juuri kun pääsin moittimaan tätä Bluesin huonoa ylivoimaa, nyt se tuottaa hedelmää. Ja Toni Kähkönen kapteeni on siis maalin tekijänä. Ja syöttöpiste ainakin puolustaja Ville Varakkaalle, joka tässä viivasta laukoo. Ja toinen syöttöpiste ainakin pitäisi merkitä Dale Clarkille. Näin varmasti myös tapahtuukin. Joka tapauksessa 2-0 johtaa Blues. Että kun Saipa tulee nyt Saipalla on maalintekopaikka ja siellä se on! Todella komea hyökkäys ja kaunis maali. Ja maalin tekijänä Riley Armstrong, mies joka avauserässä hölmöili. Ja nyt vuorostaan saa kotijoukkue sellaisen alun tähän toiseen erään, kuin se varmasti haki. Tässä kyllä Armstrong näyttää, että kyllä hänessäkin pelimiehen vika on. Kyllä siellä Clarkin sutii ohi kiekosta maalin edessä. Joka tapauksessa tärkeä maali kotijoukkueelle, tärkeä maali myös kotiyleisölle. Yksi pakkihan Bluesilla on jo sivussa, eli Harri Ilvonen, joka loukkaantui avauserässä. Nyt on hyvä ote kotijoukkueella. Ja niinhän se on, että sinne heilahtaa Juha Kilholma. Kyllä Juha Kilholma on pelaaja, joka onnistuu nyt makeassa paikassa. Ja numerot ovat 2-2. Saipaa mukana tässä ottelussa. Se maistuu kisapuiston yleisölle, jota itse asiassa tänään paikalla ihan mukavasti. Siinä Kilholma hakee itselleen vetopaikan. Hyvä maski on Bluesin maalin edustalla. Bluesin ykkösketjun vasen laita liikkeellä. Talaja tulee haastaa, mutta hukkaa kiekon ratkaisevalla hetkellä. Ja itse asiassa tässä hukkuu kiekko ja sen jälkeen täytyy vaan yrittää jotain. Ja Riley Armstrong tässä ottelussa yhden täysosumaan viimeistellyt hyökkääjä on tullut Lappeenrantaan tekemään maalia ja nyt on siihen mahdollisuus. Vauhti on olematon. Ja kyllähän siellä kädet toimivat, mutta rystynosto, en tiedä mihin se nousee. Korkealle se nousee, ainakin yli maalin, se on pääasia. Oli kyllä poikkeuksellisen hidas vauhti. Ja Kristian Kuusala on espoolaisten seuraava yrittäjä. Näin on Kuusala jo vauhdissa. Ja oikeaa alakulmaa hakee, mutta Jere Myllyniemi on loistavasti mukana tässä Kuuselan harhautuksessa. Ja sitten sakki oli oikeassa. Juha Kilholma tänään ollut kuuma pelaaja. Nyt on Kilholma vauhdissa, ottaa kiekon mukaansa. Kova vauhti. Mitä tekee Kilholma? Ei tee ainakaan maalia. Ja kyllähän siinä nyt jäätyy sitten Kilholmankin
totaalisesti tässä tilanteessa. Ja sitten Blues-kapteeni Toni Kähkönen. Ei yhtään maalia ole vielä nähty, mitä tekee. Kähkönen tekee... Ei tee maalia, mutta nyt sitä sitten tarkistellaan. Katsotaan vielä hidastus. Ei se kyllä maali taida olla. Kähkönen oli itse eri mieltä. Mutta nyt sitten täällä pyöritellään videoita. Petri Lindqvist näyttää heti, että hän kilauttaa yläkertaan, ja kyllä se vaan maali on, ja näin siis Blues johtaa. Ja Juuso Kajomaa on nyt kovan paikan edessä. Nyt pitää tulla maali tai Blues voittaa tämä kamppailu. Mitä tekee Kajomaa? Ei tee ainakaan. Maali ja laukoo ohi. Ja näin Blues kerää matkaansa kisapuistosta. Kaksi tärkeää sarjapistettä. Saipa tällä kertaa ottaa yhden pisteen. Ja kun tänään ollaan puhuttu näistä Saipan yhden maalin tappioista,